No moikka moi, täältä taitaa löytyä Sinikka. Moi. Yes. Ja täällä näkyy Joonas. Näin se on. Teillä on suunnitelmissa laulaa karaokea, niin. Eikö joo? Kyllä. Sitten kaikki innokkaat, tervetuloa sitten, ketä kynnyllä kykenee. Yes. Ja milloinkas, oliko keskiviikosta? Keskiviikkona, jos jollekin vaan sopii, niin tervetuloa. Jalkaa sopii jälkiviikkona. Sopii jälkiviikkona, että pitää. Kuunnellaan, mutta yksissä päivänä, se on aina yleensä. Vieläkö nauraa? Yes. Eli verkkoystyksellä päästään laulamaan karaokea. Yes. Haluatteko te vilkuttaa vielä? No niin. Moikat tähän suuntaan. Hei. Moi!